Et sä oo myöhässä. Ihan hyvissä ajoin. Hei, oon nyt vähän kärsivällinen. Jos sä haluat parhaita pullia, niin oota. Niin just. Kalapullat. Osa 1. Nyt me tehdään kalapullia ja iskattaa tällaisen hauen. Se oli sellaista. Kerro jotain. No, tässä iskä perkaa kalaa. Tai jotain se tekee. Kalatin. Tuossa meni äsken pikkusisko. Ja tässä on isosisko. Ja se heitettiin. Nyt ne niinku pestään. Nyt otetaan tosta pikkusen noita krämmeleitä pois. Krämmeleitä. Eli Noita... näitä turhia osia voi tai tommosia jotain. Niin. Okei. Selvä. Hei Kamu. Mitäs täällä on? Hei, on vähän hiljempaa. Täällä on niinku pilkota ja silleen. Ai joo. No, me taidan mennä pois. Moikko. Veditkö sormeen? En vetänyt. Hyvä. Just. Väärä paikka. Hauki, sun paikka on meressä. Tai täällä. Tässä on tuossa hauen suu. Me saatiin se auki. Minä olen iso paha isosisko. Just. Oot isosiskot aina pahoja? En mä oo paha. Onks ne? Ei. Se vaan sanoo. Kuinka paljon filet tulee? En mä tiedä. Onko tämä paikka auki jo? Ei ole. No, minä tulen, tässä kestää varmaan pari tuntia. Tulen muutaman tunnin päästä. Hei hei. Heippa. Voi isosisko parkaa. Hei, minun 12 kädettä, niin minä haisin tuolta. Kiitos. Pussasitko sä sitä? Kaksi päätä. No niin. Mitäs meillä on täällä?
Meillä on tänään hunajaa, mustapippuria, sinappia, viinietikkaa, sitruunaa, kalamausteita, kalaa, kermaa suolaa ja merisuolaa. Ja mitä? Ja täällä on katkarapui, kaksi kananmunaa, valkosipulia ja tavallista sipulia. Erinomaista. Ja kaikki laitetaan tonne. Tehosekoittimeen. Ei. Täällä tehosekoittimessa on nyt kalaa, eli haukea, ja sitten seuraavaksi laitetaan katkaravut. Sitten kun kananmunat ja kala on sekoitettu tässä tehosekoittimessa, ja tossa on taikina ja sit kun se on siitä taikinasta on tehty semmoinen pallo, niin sitä pyöritellään tuossa korppujauhossa ja sitten se laitetaan tonne pellille. No. Pullista tulee helpommat, pyöreämmät, jos paljon vastaan käden veteen. No niin Melissa, mitä sä teet? Pastaan. Pastaa. Keität pastaa. Nam nam. Jaha, kalapullat alkavat olla valmiita. Tuleeko se niin se tulee? Taikina jäi vielä aavistuksen. Verran. Ja pasta onko pasta hyvää? Mutta ei kovana. Hyvä. Laitat me. Se on tosi hyvää. Ne kalapullat onnistu tosi hyvin. Ja missä saa nyt puhua? Entä Melissan keittämä spagetti? On se aika hyvää myös. Mitä sanoo Jaakko? Mä en halua puhua. Okei, älä puhu.